Videon tarkoituksena on esitellä kiinteistöteknisien järjestelmien kaukovalvontalaitteita ja hiukan kertoa niistä. Tämän järjestelmän kautta voimme käydä tarkastamassa haluttujen kohteiden olosuhdetietoja kaikista kiinteistöteknisistä järjestelmistä. Nyt haluamme käydä tutustumassa Savilahden kampuksella olevaan kiinteistöpalvelualan luokkaan. Niin ensin kirjaudumme järjestelmään sisään. Auki ja tämmöinen karttakuva. Se kampuksella. Siitä me halusimme tutustua siihen ilmanvaihdojärjestelmään. Avaamme sen. Haluttu luokka sijaitsee B-osassa. Ja sieltä luokka. Tämän jälkeen avautuu tämmöinen periaatekuva. Valitsemaan tätä kuvaa. Ensimmäinen semmoinen mielenkiinnon kohde on tuolla. Ulkoilma tällä hetkellä 8,6 asteista. Eli raitisilma tällä kohti sisääntulossa on 8,6 asteista. Ilmavirta tulee ensin sulkupellin läpite. Sulkupelti on totta kai tällä hetkellä auki, koska laitteista toimii. Sen jälkeen se tulee tuloilman suodatukseen. Siinä mittaamme paineeroa. Paineerosta voimme päätellä suodattimen likaisuusasteen. Tällä hetkellä tilanne on hyvä. Suodatin on puhdas. Ilma on lämminnyt lukiessaan tässä välissä 11,5 asteeseen, josta se jatkaa matkansa pyörivälle lämmön talteenottojärjestelmälle. Järjestelmän pyörinnäyttö on tällä hetkellä 100%, eli koneikko pyörii niin sanotusti täydellä. Suhde lämmönsiirto on 77%, eli todella hyvä. Ja tästä näemme, että lämmönvaihtumien jälkeen tuloilma on 20,4 astetta. Tässä on tuloilmapuhallin, joka aiheuttaa paineeron siihen, että tämä ilma liikkuu täällä putkistossa. Siitä tuloilma menee patteriston läpi. Patterista lämpiää kaukolämpövedellä. Kaukolämpöveden lämpötila tällä hetkellä 21,3 astetta. Jäähdytyspatteristoon. Tällä hetkellä jää tarvita, niin se on nollalla. Tämän jälkeen mitataan putkistosta paine ja lämpötila. Eli luokkahuoneeseen menee 21,6 asteista ilmaa. Luokkatilasta niin sanotusti käytetty ilma imetään tänne paluupuolelle. Tuosta näemme ilman suhteellisen kosteuden, lämpötilan ja putkiston paineen. Tämän jälkeen ilma kulkee poistoilmasuodatuksen läpite. Jälleen voimme päätellä tuosta pienestä paineerosta, että suodatin on puhdas. Suodatuksen jälkeen vielä kertaalleen mitataan lämpötila. Siitä se kulkee tänne lämmönvaihtimelle, poistoilmapuhaltimelle, josta se sulkupellin kautta poistuu ulkoilmaan. Tässä tämä pääpiirteittäin komponentit ja periaate.